tulee se into ja kunnioitus heitä kohtaan on suuri pelaaja. Kyllä. No vähän psykiatriakin välillä. Kyllä siellä välillä mennään kertoa vähän murheitakin, koska välttämättä ei aina uskalleta kertoa joukkuetoverille tiettyä asiaa, mutta noille jätkillä on jotenkin helppo puhua, että ne ymmärtää ja kuuntelee. Ja hieno ihmisiä. Kyllä jätkät arvostaa niitä. Ja ne just ei monen asiat, mitä äsken luettelin, niin helppo allekirjoittaa myöskin omasta puolestani, koska tässä kun on saanut teidän kanssa näitä olympialaisia läpi viedä, niin justiin ne arvot, mistä Teemu äsken mainitsi, niin välittyy myöskin teistä molemmista, että en yhtään ihmettele, että toinen on pelannut 6 ja toinen 5 olympiakilpailut ja olette homman paketti. Det är alltså Finland som tar sitt första OS-guld i ishockey på här sidan och vilken final man gör. Ja, det är väl förtjänt. Killarna var inne på det, de var bäst. De var bäst idag, de var bäst i turneringen, de hanterar pressen. Roligt för Finland. De har varit bra i många år nu i flera mästerskap och få ta sitt första guld. Ja, roligt för dem. Väl förtjänt. Ja, det var det. De var det bästa laget under turneringen. Och speciellt i slutspelet, ska man säga. Ja, det var något, de ville lite mer än det ryska laget. Så. Ja, det, jag vet inte. Jag satt och hejade på Finland inte ofta, men jag tycker att de var väl förtjänt. De har spelat bra de sista åren. Det bara gratulera. Mm. Henrik Lundqvist, iloinen Suomen puolesta, kesti paremmin paineet ja foppa. Kaavailtiin ja te veditte aivan älyttömän turnauksen. Onneksi olkoon. Kiitos. No. Mutta se on niin kuin, en mä tiedä, se oli vaan jotenkin, me, niin kuin tuossa äsken, me puolustettiin hyvin. Hapa oli erittäin hyvä maalissa ja me tiedettiin, että jos me muutaman paikat saadaan, me tehdään kyllä maali niistä. Ja puolustus oli kyllä oikeastaan avainsana tässä turnauksessa. Kuvaile vähän, kuinka paljon painetta on olla yksi Suomen maajoukkueen ykkössentteri. No en mä, eikö tuossa ole niinku ykkössentteri, tuossa on niinku huippuja senttereitä muitakin, on Filppula ja Björninen ja sit siellä on Nättinen ja Aaltonen, et niinku siinä on niin paljon niinku make keskellä pelaa. Meillä on niinku niin tasapaksu joukkue, että siinä on niinku kaikki oikeastaan niinku, voisi sanoa, 4 kentän joukkue, että huippuäjiä siinä, että ei siinä oikeastaan ole semmoista, että yksi olisi ykköskenttä. Kuvaile vähän tätä sun matkaa ja teidän matkaa tässä turnauksessa. Joo, siis, no hyviä se, totta kai kun ollaan pelattu vielä, Moskovan turnauksessa pelattiin ja tuttuja äijä. Tavallaan siinä oli helppo tulla tähän joukkueeseen ja se pelisapluuna on tietenkin kaikille tuttu ja niin se huomasi, että se vähän niin kuin loksahti heti paikoille. Tietenkin ensimmäinen peli kaikki hakee vähän huomioon, mutta siis siitä se vaan paketti tiivistyi ja niin kuin se huomasi noissa peleissä, niin oikeastaan se meidän viisikko pelaaminen, että me oltiin aika tiiviinä ja vastustaa vaikea päästä paikoille ja niin kuin sanoin, niin Hapa huippu oli maalissa ja otti ne tärkeät kopit ja sitten se jokunen paikka, mitä saatiin, niin tehtiin maalit. Onko jotakin ihmisiä, joita haluat nostaa esiin ja kiittää nyt, kun tämmöinen uskomaton saavutus on vihdoinkin Suomeen tullut? No joo, tietenkin niin kuin henkilökohtaisesti, niin totta kai mä haluan kiittää perhettä ja tietenkin kihlattua Liisaa ja tietenkin vanhemmat ja veljet ja kaikki, että niitä ne on tietenkin ollut koko ajan tässä mukana tässä matkassa ja tietenkin välillä on välillä vähän raskampaa ja muutakin, niin tämmöinen palkinto, niin totta kai se tuntuu hyvältä myös heille. Ja onneksi olkoon. Kiitos. Kerro, mitenkä te pystytte, aina kun tiukka paikka, niin te vaan nousitte esiin. Mikä on teidän ketju niin juttu? No joo, kyllä tänä aamulla tuntui heti, että tämä on meidän päivä. Että luotettiin toisiimme ja mun mielestä jatkettiin sitä hommaa vaan. Ja tänään saatiin palkinnot niistä töistä, mitä on tehty jo koko ajan. Että mahtava pelata noiden äijien kanssa ja mun mielestä työnteko ja se toiselle pelaaminen oli tänään voitoa vai? Sä et oo, tätä ei ollut vaan siis Suomen jääkiekon voitto, vaan tää oli Suomen palloiluhistoria ensimmäinen olympiakulta. Mitä se tarkoittaa olla iso osa tätä mestaruutta? No tosi iso merkitys, että ihan mahtavaa olla osa tuota porukkaa ja
ja me tunnetaan toisemme hyvin niin kuin jo pitkältä ajat monet, ja sitten tietysti tuohon on aina myös helppo tulla sisään, että sellainen yhteinen työnteon kulttuuri ja muu on rakentunut tosi vahvaksi, ja siihen on helppo tulla sisään ja jatkaa sitä hommaa, mitä joskus muut on jo aikapäiviä sitten aloittanut. Sä oot, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin sä oot pikkuhiljaa vaan nostat tasoa ja nyt olympiafinaalissa aivan ratkaisevassa roolissa, niin kuvaile vähän tätä sun matkaa pelaajana ja urheilijana, ja onko jotakin, jota haluat kiittää? No ehdottomasti kotiin suurin kiitos, että vanhemmille ja isoveljelle ja kaikille lähisukulaisille ja tietysti sitten kotiin rakkaalle avovaimolle, niin ne suurimmat kiitokset. Että on tukenut koko ajan ja ollut osana tätä hommaa ja ollut mahtava mennä yhdessä tätä matkaa. Millaisia juhlia odotat nyt? Vaikea sanoa. Eiköhän me tästä osata nauttia ja pidetään yhdessä hauska. Loistavaa. Kiitos ja onneksi olkoon. Kiitos paljon. Suomen joukkueen. Kultaa tänne Mantan patsaalle kerääntyy kyllä koko ajan enemmän porukkaa ja median edustajiakin on paikalla. Ja tässä on selkeästi kaveriporukka. Millainen kisakatsomo teillä on ollut? Erittäin hyvä. Tämä oli ensimmäinen koeajo kisakatsomolle ja 100% matseista, joita on katsottu, siellä ollaan voitettu. Mitkä oli tunnelmat hei teillä? Aika helppo se on hymyillä. Nyt ei pääse uimaan, mutta rillataanko? Nyt rillataan. Tällä vaihdolla tuotiin vuonna 2011 kulta kotiin ja nyt tuotiin olympiakulta ensimmäistä kertaa. Nyt on aika rillata. Mikä se on ollut teidän kisakatsomon laita? Kisakatsomo on ollut kunnossa alusta asti, että siinä oli herätyskello soimassa, kahvit keitettiin ja sitten mentiin katsomaan. Ja sitten kun tämä ratkesi täällä, niin heti liikkeelle autolla, että keretään, ettei tule ruuhkia. Ellen 5 vuotta on siellä papan sylissä. Milloin hän heräs? No hän heräs siihen varmaan toiseen erään suurin piirtein, että yleensä tykkää katsoa ratkaisuhetkettä aina matseista ja keskittyy olennaiseen. No miltäs, kuinka jännittävä matsi oli? No kyllähän se oli jännittävä, todellakin. Ja ihan luottavaisin mielin katsottiin. Kyllä alusta asti näytti siltä, että kyllä Suomi vietään. Miltäs täällä Ellen bileet näyttää? Hyvältä. Mä oon ollut tänään kana. Kananpoikainen. Pieni poikainen, joka on seurannut Suomen matsia täysillä. Miten bileet? Lihakset jännittyneinä. Miten bileet jatkuu tästä? No, bileet jatkuu tästä varmaan jonnekin suuntaan. Todennäköisesti. Sen enempää. Harmittako, kun ei pääse uimaan? Se on vähän jäinen, mutta koitetaan vaikka. Jesus. Aika kova sukellus. Mä tön peli teidän ketjulta ja tietenkin koko joukkueelta, mutta kuvailen tätä joukkuetta. No kyllä, niin kuin se halu ja sitoutuminen siihen, että menestytään ja se usko siihen, mitä me tehdään, niin se on varmaan tässä vuosien varrella tullut sieltä, että paljon samia jätkiä ja johtoryhmää ja hieno porukka. Säkin oot pelannut pitkän ura ja pikkuhiljaa parantanut vuosi vuodelta ja nyt isona johtajana olympiakulta ja aivan älytön vielä finaaliottelu teiltä, niin mitä tämä merkitsee sulle? No tosi paljon, että täytyy myöntää, että jännitti aika paljon tuossa koko matka niin kuin tämä pudotuspeli, mutta sai niin kuin sen syrjään siitä ja halusi voittaa näitä pelejä ja oli tosi hauska niin kuin pelata sitten, kun pelit alkoi, mutta toi muu aika joutui vähän jännittämään, että ja täytyy vielä sanoa, että hieno olla tuossa ketjussa kyllä, että on niin ammattiäjiä vierellä, että mukava. Kerro muuten vielä siitä, kun susta ja Björnisestä puhutaan paljon, mutta onhan Mäenalainenkin aika isossa osastossa teidän ketjussa. No on, ja siihen niinku se vauhti, mitä se tuo ja se vaarallisuus, että se pystyy sitten luomaan yksinkin sillä vauhdilla paikkoja ja viemään sitä kiekkoa alueelle ja se niinku, siinä on mun mielestä hyvä kompo. Olet aika iso osa nyt suomalaista palloiluhistoriaa. Tämä oli tosiaan koko palloiluhistorian ensimmäinen olympiakulta. Ja onko jotakin ihmisiä, ketä haluat nostaa esiin niin kuin sun matkan varrelta ja ketkä on mahdollistanut sulle tämän hienon uran? No niitä on aika paljon, että ainakin vanhemmat ja sisko ja velit Valenpäälässä ja tietenkin kaikki coachit. Että siellä oli hauska kasvaa ja sehän tässä on tärkeintä. Kiitos Stretsi ja onneksi olkoon. Kiitos. Marko Anttila, mies, joka on ollut tässä viime aikoina mukana. Niin...